Ensimmäisenä meille puhuu Luonnonvarakeskuksen tutkija ja tutkimuspäällikkö Markus Melin. Ole hyvä. Kiitoksia. Ja otan heti alkutekijöksi tuon kamerani pois päältä esityksen ajaksi, koska kiinnostavampaa kamaa on tuolla dioilla, ei niinkään toi minun kalju, vaikka tuo taustalla oleva talvinen Koivusuon luonnonpuisto onkin tosi kaunis tuossa kuvassa. Mutta tehdään tämä homma näin, niin on helpompi hoitaa. Hyvä. Eli tänään tosiaan puhutaan noista kuvissa näkyvistä syömäjäljistä, eli näistä. Näitä jättää puihin lukuiset lajit, kaarnakuoriaiset, jäärät. Osa niistä on lajeja, mitkä tappaa sen puun, ja osa on semmoisia, että ne vaan odottaa, että joku muu tappaisi sen, jotta he voi mennä elämään siihen lahopuuhun. Tässä on tarkoitus tutustuttaa teidät paitsi noihin lajeihin, niin vähän sitä dynamiikkaa ylipäätään käydä läpi, että mikä tämä näiden lajien rooli tuolla luonnossa on, miksi ne siellä elää ja miksi ne ei ole niin pahoja, vaikka ne saattaa pahoilta näyttääkin. Chattiin voi laittaa minun puolesta kysymyksiä milloin vaan, koska pompin tässä vähän asiasta toiseen, niin sitten niitä voi Iina ja kumppanit huutaa kesken kaiken. Mutta lähdetään liikkeelle. Kerron nopeasti itsestäni. Olen siis Luonnonvarakeskuksessa tällä hetkellä tutkijana. Joensuusta kotoisin ja tuossa naapurikunnalla Kontiolahalla asun. Aikanaan metsätieteestä väittelin tuossa Itä-Suomen yliopistossa ja sitten karattiin vähän perheikkaa Englantiin ja tultiin takaisin sieltä 18 ja siitä asti Lukella ollut. Tutkimustausta mulla on kaukokartoituksessa ja paikkatiedossa ihan ekana, mutta on soveltanut niitä aina tuonne metsä- ja riistaekologiaan ja Lukessa viimeiset 5 vuotta aika tiukkaan maastotöitä ja tutkinut noita kuolleita puita sekä sitä, kuka ne on tappanut. Ja tässä on pakko nostaa esille, että Siitosen Juha on Lukessa meillä tämä meikäläisen oppi-isä ollut pitkä kokenut tutkija monimuotoisuuskentällä, niin häneltä on oppinut paljon enemmän kuin koskaan kirjoista. Jos ylipäätään elämää ajattelen, niin minua kiinnostuu satunnainen ulkoilu luonnossa ihan missä muodossa tahansa, ei missään vakavassa. Ja hyödynnän luonnonvaroja hirveästi, järjestyksessä kalastus, sienet ja marjat. Syömäjäljet puissa ja puiden kovakuoresta on semmoinen, mitä sitten haluan opiskella enemmän myös ihan itse. Lempimaisemia Itä-Suomesta ja lempitekemistä Itä-Suomessa. Ja tämä on sitten tämä yksi lempparitekeminen, mihin meidän olisi tarkoitus porukalla tutustua. Kuvina, tämä mitä me haluan, että tämä luento teille antaa, on se, että kun te ensi kerran anteeksi, ei mennä vielä kuviin. Eli mitä on luvassa seuraavaksi? Tämähän alkoi hyvin. Olen jakanut tämän osioihin. Katsotaan ekana metsän häiriödynamiikkaa ja kaarnakuoriaisia. Eli täällä on nimenomaan niitä, ketkä on tuhon aiheuttajia ja avainlajeja. Niitä lajeja, mitkä pystyy tappamaan eläviä puita ja mitkä sitä kautta luo lahopuuympäristöä. Kirjanpainaja on totta kai tässä se ykkönen, niin siihen me nyt pidetään semmoinen muutama dia enemmän kuin mihinkään muihin lajeihin, että se varmasti jää päähän. Sitten katsotaan muutamia muita kaarnakuoriaisia, nimenomaan semmoisia, jotka kykenevät tappamaan puita. Sitten kun se puu on jo kuollut, niin silloinhan se monimuotoisuus vasta käynnistyy, niin sitten katsotaan yleisiä kovakuoriaisia, jotka elää vaikka sillä kirjanpainajan tappamassa puussa. Ja tärkeää tässä muistaa, että ne ei itse kykene sitä puuta tappamaan, vaan ne odottaa, että joku kirjanpainajan kaltainen peto avaa sen oven. Eli lahopuusta riippuvaisia lajeja. Siellä on mulla sekä yleisiä että sitten uhanalaisiakin tuolla kuvilla. Yleistä keskustelua siitä, mihin kiinnittää huomio syömäjäljissä ja eri lajien etsinnässä. Osa näistä elää puun tyveellä, osa on puun latvassa, osa on männyllä, osa kuusella, osa tykkää molemmista. On jääret ja kaarnakuoraiset, millä on vähän omanlaista jälkensä. Ne kaikki tämmöiset perusasiat, että miten tähän maailmaan pääsee uppoutumaan. Toinen kysymys on se, että kuinka kauan se puu on ollut kuolleena. Kun se on kuollut 1 vuosi sitten, niin siellä on ihan eri lajit kuin sitten kun se olisi ollut kuolleena 5 vuotta. Mitä lajeja voit löytää vähän haistelemalla sitä, että onko tuo puu tuore, vastikään kuollut, vai onko se pötköttänyt maassa jo pitkään. Sitten kirjallisuutta, muutama hyvä kotimainen teos, pari tutkimusjuttua siellä, mistä löytää lisää lähteitä ja muuta pengottavaa. Tärkeä, kaikki valokuvat, paitsi 1, oikeastaan paitsi 2, on kaikki minun ottamia, niissä ei lue silloin nimeä. Niiden kaupallinen käyttö on ehdottomasti kielletty, eli jos meinaatte myydä lehtiin kuvia, niin minä etsin teidät käsiin ja laitan kirjanpainajia postilaatikkoon, mutta jos näitä haluaa käyttää opinnäytetöissä tai muissa, niin ihan vapaasti vaan ja sitten vaan viittaa, että Markus Melin Luonnonvarakeskus. Noin. Nyt päästäänkin sitten siihen, mitä mulla on luvassa kuvina. Aha, nyt tämä hyppäsi. No, mitäköhän tässä tapahtuu? Otetaan uudestaan. Minulta meni näyttö ja sitten se Okei, jännittävää. Kokeile jakaa uudelleen. Juu, kokeillaan. Meillä on tämmöinen valtion rajoite, että me ei saada asentaa zoomia, niin pitää liittyä selaimen kautta, niin se on aina vähän tämmöinen hidas.
Joko näkyy? Nyt tuli otsikko näkyviin. Hyvä. Eli äsken kerroin sanallisesti, mitä on luvassa. Nyt vähän niin kuin sama kuvina. Eli tämä on se, mitä minä haluan täältä luennolta jättää. Ensi kerran näette tämmöisen metsämaiseman, niin sitten heti tulee kenties mieleen, että siellä on jossain tämmöisiä tuulen kaatamia puita, missä tällä hetkellä on varmaan just niitä primäärituholaisia, kirjanpainajia ja muita. Sitten siellä saattaa näkyä tämmöinen puu, mikä on ihan selkeästi kirjanpainajan tappama, mutta siitä on kirjanpainajat jo hävinnyt, jolloin tulee se kysymys, että okei, mitäs lajeja täältä voi löytyä? Sitten löytyy tämmöisiä tosi vanhoja kelopuita, ja näistäkin löytyy ihan omia lajeja. Mutta kun te näette näitä erilaisia puita, niin heti tulee mieleen, että okei, mitä kaikkia syömäjälkiä sieltä voi löytyä. Ja sitten kun näitä syömäjälkiä alkaa löytymään, niin on avaimet tunnistaa, että kuka niitä on tehnyt. Tämä on ihan hauska maailma, ainakin joistain meistä, ainakin minusta. Katsotaan, kuinka moni teistä on samaa mieltä, kun tämä luento päättyy. Mutta me aloitetaan siitä kirjanpainajasta, koska sillä on epäilemättä tämmöinen selkeä avainlajirooli tässä, jos katsotaan, kuka niitä puita tappaa ja kuka lahopuuta muodostaa. Eli tämä on siis Euroopan kuusituholainen numero 1. Se on Suomessakin yksi yleisimmistä kaarnakuoreisista ja selkeä avainlaji. Kykenee tappamaan terveitä kuusia, mihin moni muu laji ei pysty. Eli tämä luo lahopuu elinympäristöä sadoille muille lajeille. Ne ei itse sitä pysty tekemään. Sen elinkierto pähkinänkuoressa auttaa ymmärtämään lajin ekologiaa ja lajin elämää tässä paljon paremmin. Se talvehtii lumen alla karikkeessa tai puiden kaanon alla, ja sitten touko-kesäkuussa, kun alkaa lämpötilat lähentelemään 18 ja menemään se yli, niin se herää parveilemaan. Tänä aikana uroukset menee kuusten kaaran alle, ne tekee sinne semmoisen parittelukammion, laittaa ilmaa feromoneja, mitkä kertoo naaralle, että täällä olisi koti valmiina, tulkaa tänne. Yleensä 1-3 naarasta löytää sinne tiensä ja sitten ne yrittää lisääntyä. Jos se onnistuu, naaras kaivaa rungon suuntaisen emokäytävän, jonka varrelle se sitten munii munia. Munista tulee toukkia, toukat syö puun nilaa, ne täyttää mahansa, tulee se syömäjälki, ja kun toukkien maha on täynnä, ne koteloituu, ne kehittyy aikuisiksi ja jättää se isäntäpuunsa. Tämä tapahtuu yleensä noin heinäkuussa. Kuvina käytännössä menee näin. Ne löytää tämmöisen tuulen kaataman puun. Nämä alkaa kulkemaan siinä pinnalla, ne menee sinne alle. Tästä näkyy, kun on tämmöisiä purukasveja, että siitä on porauduttu sinne puun sisälle. Ja sitten jos siellä toimii kaikki niin kuin laji olettaa ja haluaa, niin tulee näitä syömäjälkiä. Eli tässä naaras on kaivannut tämän rungosuuntaisen syömäjäljen. Näihin kohtiin se on muninut. Munista on aikanaan toukka lähtenyt syömään näitä vastakkaiseen suuntaan meneviä käytäviä. Siellä niitä näkyy toukkia, koteloita ja nuoria yksilöitä. Tällä tavalla ne kehittyy ja kun ne on valmiita, niin ne sitten porautuu puusta ulos etsimään uudestaan itselleen uuden isäntäpuun. Siinä on pähkinänkuoressa tämän lajin elämä. No se etsii meillä heikentyneitä puuyksilöitä, koska se tarvitsee elävää nilaa. Eli se ei mene siis kuolleisiin puihin. Tuulenkaaret, kuivuuden heikentämät puut, lumenmurrot. Kun niitä kirjanpainajia on paljon, niin vasta sitten ne joukkovoimallaan pystyy tappamaan myös terveitä puita. Eli jos meillä on vaikka ollut 50 tuulenkaatua maassa, jokainen niistä menee täyteen kirjanpainajista, niin sen jälkeen niitä tulee ulos semmoinen määrä, että elävätkin puut ympäriltä alkaa lakoamaan. Ja se itse tappomekanismi on se, että kun tämmöisiä syömäkäytäviä on puussa runsaasti, niin siellä ei käytännössä nesteet virtaa ollenkaan ja se puu sitten siihen hiljalleen kuolee. Tässä on hyvä video kirjanpainajasta itse teossa. Eli tässä se yrittää mennä sinne kuusen kaarna alle. Eli ollaan toukokuussa ja satuin pongaamaan tämän yhdestä tuulenkaarasta, niin siellä hän kaivaa itselleen tietä ja on menossa tekemään sitä parittelukammia. Toinen video. Tässä ollaan talvehdittu. Eli tämä on huhti-toukokuussa ja siellä on kaarna alla ollut kasakirjanpainajia talvehtimassa, mitkä on just heräilemässä ja aloittamassa tätä hommaa, mikä tässä vasemman puolen videossa näkyy. Tuommoisia örkkiä ne on. Kirjanpainajalla on myös semmoinen temppu, niin kuin monella muullakin kaarnakuoreisella, että ne vie sinne puuhun mukanaan sieniä. Ja sienet myös osallistuu puiden heikentämiseen tai ne toimii ravintona lajin toukille. Meillä on kaarnakuoreisia, mitkä vie sinne sieniä sen takia, että se sienen rihma on sitten toukille ruokaa. Mutta kirjanpainaja hyödyntää niitä myös sillä tavalla, että se sieni heikentää osaltaan puuta, niin se on helpompi nujertaa se puun inhottava pihkapuustus. Jos puhutaan niistä tuhoriskeistä, niin epäilemättä lempparia on varttuneet kuuset, noin 20-30 senttiä on se, mitä se eniten etsii. Iskeytyy toki myös pienempiin ja suurempiinkin puihin, mutta jos se saisi valita, niin tämä olisi se, minne se menisi. Siellä on kaarna just sopivan paksua, ei liian paksua, että olisi vaikea mennä läpi, mutta ei liian ohutta, että sen alla tulisi liian kylmä tai kuuma.
Iskeytyy tyvi- tai keskiosaan yleensä, ja sitten kun se kaarna ohenee latvaan päin mentäessä, niin se on ihan liian ohut kirjanpainajalle yksinkertaisesti. Ei ihminenkään mahu itseään 3 kokoa pienempiin vaatteisiin. Puulatvassa on sitten muita kaarnakuosia, mutta kirjanpainaja on semmoinen tyviosan asukas. No, sitten on tämä tärkein osio, eli näin tunnistat minut osio. Tyypillisiä kuvia kirjanpainaja tuhoista ja lajin syömäjäljestä. Jos metsässä alkaa näkymään tämmöisiä kuvia, niin on aika varmaa, jo kaukaa voi kertoa, että kirjanpainaja on sen tehnyt. Tämä kuva on Kolin kansallispuistosta. Ei ole montaa kaarnakuoreista, jotka pystyy tällä tavalla näin yhdessä kesässä tai yhdessä keväässä pistämään puun tuohon kuntoon. Sitten jos me zoomataan, niin huomataan näitä yleisiä merkkejä muita, eli kirjanpainajan tappamista puista yleensä irtoaa kaarna erittäin nopeasti, koska se nila räpsähtää niin kuivaksi ja sillä on niin paljon niitä paksuja syömäkäytäviä. Eli tämä on myös hyvin varma merkki siitä, että kirjanpainaja on ollut asialla. Kun se puu on tässä kunnossa, niin siitä voi sitten löytyä jo muitakin isompia reikiä, mitkä ei sitten ole enää kirjanpainajaa. Kirjanpainajan syömäjälki näyttää suurin piirtein täältä siinä rungossa, suurin piirtein täältä siinä kaarnassa. Tai sitten täältä, minkä jo alussa näytinkin. Se on aina vähän paikasta riippuen, että onko se jälki näin iso tai onko se näin pieni. Laitoin tähän ihan huomioon tästä asiasta. Eli tässä on ollut valtava paine kirjanpainajilla, niillä on ollut todella monta kirjanpainajaa per puu, on ollut kova kilpailu, niin nämä syömäjäljet on jäänyt tämmöiseksi ihan 5 senttiä pitkiksi. Tässä sen sijaan on tilaa riittänyt, niin siellä on parhaimmillaan 10, 15, jopa 20 senttiä pitkiä syömäjälkiä. Eli ei ole ollut niin ruuhkaa. Kaikki tämä vaikuttaa siihen, mutta yleensä silloin, jos on tämmöinen kun invaasio käynnissä, niin nähdään nimenomaan tämmöisiä vähän pieniä jälkiä, kun on kisa liian kovaa, niin silloin en mä ole tekemään tuommoisia hurjastelupitkiä käytäviä. Tästä tämä hyvin tunnistaa. Eli kerrotaan vielä, mitä on käynyt. About tuossa on ollut parittelukammio. Yksi määräys on lähtenyt tohon suuntaan, toinen on lähtenyt tohon suuntaan. Ne on muninut sinne munia ja munista lähtee näitä vastakkaiseen suuntaan meneviä toukkakäytäviä. Tässä kuvassa näkyykin vielä noita nuoria kirjanpainajia, jotka sieltä kehittyy. Semmoinen on tämä laji ja kuinka hänet tunnistat ja kuinka hänen sormenjäljet metsässä voit tunnistaa. Muutamia yleisiä asioita kirjanpainajasta. Sehän kuuluu ilmastonmuutoksen epäilemättä voittajiin. Otan tämmöisiä sen takia, että sama pätee moneen muuhunkin kaarnakuoriaiseen. Lämmin sää ja pidentynyt kasvukausi on sille hyväksi. Eli jos sanon tuossa, että noin 18 lämpötila, kun lämpötila on 18, niin se alkaa lisääntymään, niin totta kai jos kevät lämpenee ja huhtikuussa on 18, niin se alkaa lisääntymään jo silloin. Jos on oikein ideaali lämpötila, niin toukasta aikuiseksi voidaan kehittyä jopa 4 kertaa nopeammin kuin semmoisessa epäedullisissa olosuhteissa. Ja totta kai jos sitten kevät alkaa huhtikuussa ja kestää sinne syyslokakuulle asti vielä loppukesän, niin se voi yrittää lisääntyä parikin kertaa kasvukauden aikana. Eli kaikki nämä tekee siitä voittajan tässä lämpenevässä ilmastossa. Kuivuus ja kuumuus samaan aikaan, esimerkiksi kesät 2021-2018. Kuuset oli hyvin kuivuusstressaantuneita, milloin nämä oli alttiimpia kirjanpaineen tuholle noin ylipäätään. Historia, mitä lukija on seurannut, näyttää, että lajin aiheuttamat puustotuhot on Suomessa ihan selkeässä kasvussa. Kuolleita puita näkyy niin talousmetsissä kuin suojelualueillakin. Otan tämän esille, koska tähän liittyy paljon tämmöistä hauskaa väärinymmärrystä, mihin kohta voidaan porautua. Tästä sanon vielä sen verran, että monesti on se väärinkäsitys, että kirjanpainaja leviäisi pohjoiseen. Se on läsnä käytännössä ihan niin korkealle, missä kuusikin kasvaa, mutta se alue, jossa se pystyy puita tappamaan, niin se leviää. Eli jos se Rovaniemen korkeudella on jo niin kylmä, että ei kirjanpainaja koskaan oikein tuhoja saa tehtyä, mutta annapas olla 20 vuotta, niin saattaa olla sopivan lämmintä, että jo pystyy. Meidän lyhyessä seurantahistoriassa me on nähty se, että se niin sanottu epidemiaraja, jolloin kirjanpainajia on niin paljon, että pystyisi puita tappamaan, niin se on hiljalleen hivuttautunut pohjoisempaan päin. Ja mikä on jouduttu meidän seurantaverkkoa laajentamaan sitten sitä mukaan pohjoisempaan, kun laji tuntuu viilettävän yhä runsaampana myös siellä. Tässä vielä pari tämmöistä kuvaa, jos haluaa tietää, mikä on meillä ongelma-alue. Tässä oikeanpuolemmassa kartassa on Metsäkeskukselle ilmoitetut kirjanpainajan takia tehdyt tuhohakkuut. Eli tässä Iina Roosberg tai Markus Meli on hakannut metsää kirjanpainajan tuhon takia, niin jokainen piste kuvaa semmoista. Tässä on tämä selkeä banaani, mikä on meidän kirjanpainajatuhojen tämmöinen hotspotti. Tässä on valtakunnan metsien inventoinnin tuloksia, että kuinka monta hehtaaria on havaittu VMissä kirjanpainajatuhoja. Niin siellä näkyy tämmöinen aika tasainen hieno nousu, mutta jostain syystä 23 vuonna pompattiin tonne ja nyt taidetaan mennä jossain tässä kohdassa tällä hetkellä. Eli ihan selkeä ylöspäin menevä trendi on tässäkin. Sitten otan tämän suojelualueen esille sen takia, että siellä korostuu tämä kirjanpainajan rooli tämmöisenä avainlajina.
Jos talousmetsissä se tekee tämmöisiä asioita, mitkä on vähän niin kuin puustotuhoja, voisi luokitella, että siinähän metsänomistaja on menettänyt euroja. Jos tämmöisiä tulee paljon, niin ollaan kiinnostuneita siitä, mitä voidaan tehdä. Niin talousmetsissähän me viedään vaikka tuulen kaatamat puut pois, jos niitä on liikaa, ennen kuin ne kaarna-alalla lisääntyvät kirjanpaineet leviää metsään. Mutta sen sijaan suojelualueella tämä laji on tämä häiriödynamiikan pioneeri. Se tekee tämmöisiä elinympäristöjä, missä on sitten monta muuta lajia. Runsas lahopuuresurssi, kirjanpaine on usein sen takana, siitä sitten hyötyy monet muut. Ja eihän se metsäsuojelualueella häviä minnekään, siellä löytyy kyllä uusia terhakoita taimia. Kolin kansallispuistossakin on ollut paljon puhetta siitä, että sieltä häviää kohta kuusit ja otetaan kuvia niistä kuolleista puista, mutta ei kukaan ota kuvia niistä valtavista määristä pikkutaimia, mitä siellä kyllä kasvaa. Et ei se metsä ole sieltä häviämässä minnekään, siellä on vaan tämmöinen kaunis häiriödynamiikan show käynnissä, mikä suojelualueelle kuuluu. No, tämä on kuitenkin edelleen Kolilta. Käyn tätä läpi sen takia, kun tämä keskustelu kohuu on niin mielenkiintoinen ollut aina välillä seurata. Eli suojelualueella näkyy näitä. Niin sitten herää heti se kysymys helposti, että voiko tämä laji levitä suojelualueita muualle, että miksi täällä ei tehdä mitään, onko tämä vaarallista. Me tehtiin tämmöinen pikkuselvitys, jossa puolitoista vuotta sitten, ja tästä on tulossa vertaisarvioidut artikkelit ulos vielä tänä vuonna, missä vähän tätä asiaa pengottiin. Ja tämän selvityksen perusteella suojelualueet ei muodosta huomioitavaa kirjanpaineen tuhoriskiä niitä ympäröiville talousmetsille. Tuhojen leviäminen on mahdollista, mutta verrattuna kaikkiin muihin riskitekijöihin, myrskyt, hakkuaakkojen reunat, kuivat kasvupaikat, niin luonnonsuojelualueet on pisara kirjanpaine ja riskien meressä. Näin se käytännössä meillä on, eikä sitä ole oikein isoja viitteitä Keski- eikä Itä-Euroopassakaan. Sitten Suomessa pitää muistaa tämä, kun keskustellaan suojelualueesta ja kirjanpaineesta, niin se on aika pieni osa Suomea, mistä me puhutaan. Kaikki suojeltu metsä ei ole kuusivaltaista, ja metsä on suojeltu eniten pohjoisessa, missä kirjanpaineen ja tuhojen riski on pieni. Haluan vaan ottaa tämän esille, että jos vaikka kolista puhutaan, niin ei tässä nyt ole käynnissä kirjanpaine ja tuho ylipäätään, eikä mikään semmoinen, mikä uhkaisi naapuritalousmetsiä. Mutta näin. Kirjanpainea olisi käsitelty. Kysymys. Joo. Chattiin oli tullut tämmöinen, että kuinka välttämätöntä kirjanpainajan jo tappamien puiden poisto metsästä on kirjanpainajan laajemman leviämisen estämiseksi? Tosi hyvä kysymys. Eli kirjanpainajan jo tappamien puitten siirtäminen ei ole millään tavalla kannattavaa. Eli esimerkiksi tämä puu, mikä tässä kuvassa näkyy. Tästä on kirjanpainaja hävinnyt jo vuosi 2 sitten. Ei tämän siirtäminen enää hyödytä ketään. Päinvastoin, täällä on vain jääriä, todennäköisesti jotain petokuoriaisia ja tämmöisiä tällä hetkellä, joita ei kannata viedä metsästä pois. Eli metsätuholakihan koskee myös vaan tämmöisiä tuoreita, biottuneita puita, niin kuin vaikka tuulenkaatoryhmät. Eikä metsätuholakikaan velvoita viemään yksittäisiä puita pois, vaan puhutaan kun puita 10 tai 20 ryhmässä, niin silloin vasta pitää ryhtyä toimimaan. Eli kuolleen puun, kaikki mitä tässä näkyy, voi huoletta jättää mettään. Tässä ollaan vähän sillä rajalla, jolla se on oransseja. Tämä runko on varmaan täynnä kirjanpainajia. Jos näitä olisi hirveästi talousmettässä, niin silloin voisi harkita, että veisikö ne pois tai kaataisiko ne ja tekisi niistä kelvottomat jollain muulla keinoin. Mutta joo, kuollutta puuta ei pidä raahata pois. Hyvä. Sama dynamiikka, mitä kirjanpaineesta puhuttiin, niin pätee myös seuraavaan lajiin, eli kuusen tähtikirjaajaan. Tämä on Suomessa lukumääräisesti selkeästi yleisin kaarnakuoriainen, se on yleinen koko maassa. Elää ihan siellä, missä kuustakin kasvaa, mutta näitä tuhoja ei tee niin paljon pohjoisessa. Vuonna 2023 oli tämmöinen hitti, latvastaan kuolleita kuusia, niitä havaittiin ennen kaikkea hakkuaakkojen reunalla, mutta ylipäätään siellä, missä kuivuus selkeästi vähän koetteli puita. Ja tämä laji pystyy menemään pieniin puihin ja isoihin puihin, vaikka se on tolleen pienen ohuen kaarnin laji noin pääpiirteittäin. Sen nimi on vähän hämäävä, sen nimi pitäisi oikeasti kyllä olla tähtikirjaaja, koska tämä esiintyy sekä männyllä että kuusella ihan yleisesti. Kuusella se on paljon yleisempi, mutta ei ole missään määrin harvinaista, etteikö sitä männylläkin tapaisi. Se on selkeästi pienempi kuin kirjanpainaja, 1,5 millistä 2 milliin maksimissa, ja se on siellä ohuen kaaran alla. Jos kirjanpainaja menee tyvelle ja tappaa puun siellä, niin yleensä kuusen tähtikirjaaja on samassa puussa latvuksessa. Se myös menee tuommoisiin varttuneisiin 4-5 metrisiin taimiinkin, jos sille päälle sattuu. Tämä kykenee tappamaan eläviä puita myös yksikseen. Ennen kaikkea vuosina 21 ja 23 meille on tullut hyviä ilmoituksia, mitkä on sitten käyty varmistamassakin, että on tähtikirjaaja on pistänyt päiviltä isoikin puita, kun ne on kuivuuden altistamia ollut.
Männyllä sitä tapaa ennen kaikkea lumenmurtojen maahan pudonneissa latvuksissa. Mutta tämä on hyvä tunnistaa näistä. Jos näette, että on kuusia, jotka latvasta päin alkaa kuolemaan, niin silloin kirjanpainaja ei ole varmasti asialla, kun se viilettää siellä tyvellä. Mutta onneksi näilläkin on oma syömäjälki, mikä on selkeästi erilainen kuin kirjanpainajalla. Ja se tulee vähän niin kuin tuosta nimestä, niin katsotaan seuraavaksi se. Eli kuusentähtikirjaaja, näin tunnistat minut. Tässä on hänen syömäjälki kaarnassa, ja siitä se käytännössä tulee. Tämän voi tulkita olevan tämmöistä tähdenmuotoista sakaraa. Yksi harjoittelija tuumasi viime kesänä, että hänestä tämä on niin kuin mustekala, mikä on litistetty, mutta olkoon niin, tähtikirjaaja on nimi. Tässä on käynyt sama, mitä kirjanpainajalla. Tämä kertoo myös hänen lisääntymistavoistaan ja muista, ja mulla on siitä yksi hyvä kuva kanssa. Tässä on yllätetty kaverit itse teossa, eli siinä ne on kaivannut lisääntymiskammio, ja siinä on noita käytäviä, minkä varrelle kohta munittaisiin. Nyt me voidaan pysähtyä tähän. Tässä on niin sanottu siitos- tai parittelukammio kuusentähtikirjaajalla, ja jokainen näistä käytävistä on naaraan kaivama, eli tässä tapauksessa niitä on ollut siellä 3, 6, 7. Ja jokainen tämmöinen pieni piste on paikka, mihin se on muninut munan, mutta tässä tapauksessa ei ole selkeästi oikein homma onnistunut, koska näistä ei lähde kunnon toukkakäytäviä. Täällä lähtee pitkä toukkakäytävä. Samoin tässä kaarnan syömäjäljessä näkyy, kun toukkakäytävä on onnistunut. No, tämä on hyvin selkeästi eroa kirjanpainajasta, jolla oli vain se 2 tai 3 rungon suuntaista käytävää. Välillä on tämän näköisiä ne puut, missä tähtikirjaaja on porukalla. Eli täälläkin näkyy tämä, miten pieniä nämä toukkakäytävät on. Niitä on vaikea oikein erottaa, kun on kilpailu ollut kovaa, mutta ihan yhtä kaikki. Tämä on hyvin selkeää kuusentähtikirjaajan syömäkuvio. Oppikirjaesimerkki on tässä, todellisuus on välillä tässä. Mutta tämä on siis todella yleinen, jos näkee jossain tuulen kaataman kuusen, niin voi olla aika varma, että tyveltä löytyy kirjanpainajaa ja latvasta tätä kuusentähtikirjaajaa. Tämä on hyvä painaa mieleen kanssa. Sitten muistakaa myös mäntyä. Männyn yleisiä kaarnakuoreisia. Aloitan niistä niin sanotusta primäärituholaisista, vaikka näin nyt ei mitään tappajia ole, mutta pystyjä ja vaakanävertejä. Tomikkus, piniperde ja minor. Nämä on pelkästään männynlajeja, ei mene kuuselle. Katsotaan suoraan heistä tämä näin tunnistat meidät osia, koska heidenkin ekologia on hyvin samankaltainen niin kuin kirjanpainajan. Talvehitaan, kun lämpenee, lisäännytään ja sitten kokeillaan lisääntyä uudestaan, jos lämpöä riittää ja mennään taas talvehtimaan. Tässä on pystynävertäjän syömäjälki, tässä on vaakanävertäjän syömäjälki. Ja männyssä. Hyvin selkeä, yksinäinen viiva, nimi pystynävertäjä, vaakanävertäjä tekee käytävän tälleen vaakasuuntaan, siitä nimi vaakanävertäjä. Ja tälle muistisääntö on, että tämä näyttää samalta kuin lapsi piirtää ala-asteella haikarantaan linnun, niin hyvin samankaltainen kuvio. Piirtyy sekä kaarnaan että tähän runkoon. Hyvin nätti kuvio ja selkeä tunnistaa. Pystynävertäjä ja vaakanävertäjä, eivätkä mene kuuseen. Näillä kahdella on myös taipumus tehdä toinenlainen tuho, mikä tekee niistä aika tämmöisen uniikin. Eli tämä. Tämän runkokäytävän lisäksi tykkää mussutella tuoreita versoja. Eli kun ne kuoriutuu sieltä rungon alta, niin ne lentää puitten latvaan ja alkaa kovertamaan ontoksi näitä versoja. Tämän johdosta versot putoaa maahan. Ja yksi hanke meillä oli, missä me selvitettiin vähän näiden elämää, niin niitä löytyy paikkapaikoin ihan reilusti. Nyt lainaan kuvaa, koska en löytänyt ajoissa omaa kuva-arkistoa, niin tämä on sitten pystynävertäjän tekemää tuhoa vaikkapa sahojen vierellä tai puutavaraterminaalien vierellä. Eli kaikki tämä latvassa näkyvä suippois johtuu siitä, kun sinne on mennyt iso lauma pystynävertäjiä ja ne on tiputellut näitä kasvaimia alas, kun ne on siellä ruokailu. Niin tämmöisiä kun näkee, niin silloin tietää, että siellä on pystynävertäjä asialla ja silloin on erittäin todennäköisesti jossain puutavaravarasto tai iso saha tai joku vastaava, joka tämän mahdollistaa. Tästä syönnistä huolimatta nämä puut ei tähän kuitenkaan kuole, eli siellä ne sinnittelee vaikka uimaharjossakin. On tehdas pitkään ollut ja männet on ollut 10-20 vuotta tämän näköisiä. Nämä on hyvin selkeitä jälkiä, kukaan muu ei tee tämmöistä kuin pystynävertäjä ja vaakanävertäjä meidän metsissä. Muistakaa se kans männyllä. Toinen männyllä, yleinen kaarnakuoriainen, joka pystyy niitä tappamaan, on okakarnakuoriainen, se on ipsuun kuoreinen ihan niin kuin kirjanpainaja, ja tälle minä ihan alleviivasin tämän aggressiivinen kaarnakuoreinen. Se on tehnyt jossain määrin paluun puustosuojen arenalle. Silloin kun minä olin opiskelija, niin puhuttiin, että tämä voi silloin tälle jossain tappaa vaikka säästöpuuryhmän, mutta nyt se on havainnut meidän tutkijoista Tiina Ylioja etenkin tuossa 18.2x23 kuivina kesinä, että tämä on vaan pistänyt päiviltä mäntyä ihan isommissakin määrin aina Keski-Suomessa asti. Tältä näyttää hänen tuho. Puhutaan yleensä tämmöistä ryhmästä. Siinä voi olla mitä tahansa 5 vaikka 100 puuta. Ne kuolee yhdessä kesässä yleensä ja kaikki näyttää tältä, että hyvin äkkiä kaarna putoaa latvasta ja kaikki neulaset kellastuu ja putoaa nopeasti yhden kasvukauden aikana. Syömäkäytävät tällä on hyvin selkeät kanssa.
Paras tuntomerkki, jos menette tämmöisten puitten alle, on katsoa tätä hiilsekaarnaa, mikä näyttää siltä, kun siihen olisi ammuttu haulikolla. Eli jokainen näistä on okakarnakuori ja sen tekemä reikä. Ja itse syömäkuvio näyttää sitten tältä. Siellä on paritumiskammioita ja menee ristiin syömäkäytäviä ja se menee paksuihin puihin, mutta se menee myös tämmöisiin aivan sormenpaksuisiin oksiin. Aina kuitenkin tämän hiilsekaarnan alueelle, eli se ei mene tuonne tyvelle, missä on sitä kilpikaarnaa tai mitä tahansa paksumpaa kilpikaarnaa lähellä olevaa kaarnaa. Täyttää nämä käytävät oksat tai rungot, mihin menee, niin kyllä se ihan kokonaan. Tämä on myös varma tuntomerkki, jos kirjanpainaja vei sienen, niin okakarnakuorinen vie myös, ja silloin on ehkä tämmöinen aggressiivisen sinistä, ja siellä se yhden kesän aikana sieni leviää hyvin tehokkaasti lähes koko puuhun, eli silloin se on ihan oksat ja kaikki tämä runko värjäytyy hyvin äkkiä sinisiksi. Näistä saa kaunista terassilautaa tai pöytälautaa, kun ei se sinisyys sinällään lujuuteen vaikuta, niin se on hienon värinen, kun se sinisyys kylpee siellä seassa. Mutta tämä on siis okakarnakuoriainen. Varsinais-Suomessa tällä hetkellä on nämä selkeät hotspotit, missä tämä tuhoaja tekee. Ja jos näkee mäntyjä, isoja mäntypuuryhmiä, joissa tämä kellastuminen tapahtuu ennen kaikkea latvasta alkaen, niin se on aika varma merkki siitä, että okakarnakuoriainen on asia. Tämä ei siis syö näitä vierassoja, niin kuin vaikka se pystynävärit, että nämä ei millään tavalla niin kuin putoa eikä harrasunut, mutta ne olaset vaan tippuu ja se kaikki tapahtuu hyvin äkkiä. Semmoinen. Nyt sitten se avainkysymys. Entä kun se puu on jo kuollut? Kaikki nämä, mitä minä äsken esittelin, oli niitä primäärituholaisia. Ne tappaa niitä puita, mutta sen jälkeen monimuotoisuusjuhla vasta käynnistyy. Tässä on taas sitten lajeja, mitkä elelee niissä puissa, jotka ei itse niitä puita tapa. Pintapuolinen raapusu tähän maailmaan muutamia yleisimpiä lajeja, mitä sieltä voi löytää ja mitä niistä kannattaa laittaa koron taakse. ABC tässä dynamiikassa on se, että laji ja lajiryhmä toisensa perään hajottaa puuaineesta, tekee sitten sopivan seuraavalle lajiryhmälle, samalla kun ne itse poistuu etsimään taas itselleen uutta sopivaa puuta. Tähän ketjuun osallistuu niin sieniä kuin hyönteisiäkin. Osa kovakuoriaista vie sen sienen mukanaan puuhun, osa menee sinne puuhun syömään toisen lajin viemiä sieniä, osa menee puuhun, jossa käävät on, ja ne menee sinne kääpään. Osa menee isojen kuoriaisten syömäkäytäviin, syömään niiden jälkeen jättämään niillä rämmeleitä ja vaikka mitä. Tässä kuvassa esimerkiksi on koivun mantakuoriaisen syömäjälki, niin hän kun on tyytyväinen tähän puuhun, siellä on enää nilahällä, hän lähtee pois. Sitten siinä voi mennä joku muu, joka ei pärjää kilpailussa koivun mantakuoriaisella, kun se on liian iso, niin sitten se menee sinne perään, kun se koivun mantakuoriainen on hävinyt. Aikanaan puuhun menee sitten lahottajakääpiä, ja kun siellä on se kääpä, niin sinne pääsee käävällä eläviä kuoriaisia, ja niin se ketju jatkuu siihen pisteeseen, että puu on pilkottu atomeiksi ja takaisin sinne maaperän ravinteiksi. Muutamia yleisiä kovakuoriaislajeja 1-3 vuotta sitten kuolleissa puissa. Eli tässä meillä on havukantojäärä vasemmalla. Sen tunnistaa siitä, että tämä ei jätä syömäjälkeä puuhun, vaan tekee tämmöisen kotelokehdon. Tässä on havukantojäärän toukkia. Se itse aikuinen munii sen toukan jostain kaarnan kolosta. Ja toukka alkaa kehräämään itselleen tämmöistä kotelokehtoa, syö mahan täyteen, menee koteloitumaan sinne ja sitten tulee tämmöinen aikuinen havukantojäärä. Nämä on hyvin yleisiä toukkia, mitä tapaa 1-3 vuotta sitten kuollut mänty tai kuusi. Rapsutat kaarnaa, niin tämmöisiä todennäköisesti löytyy. Toinen lähes yhtä yleinen on laakakolva. Vähän on verrokki tuohon edelliseen. Eli jos tämä kaivaa tämä syömä koteloitumiskehon tämmöisestä tikuista, niin laakakolva tekee sen tähän ruskeeseen möhnään. Se näyttää tältä. Siinä on laakakolvan toukka ja siinä on hänen aikuinen. Tämäkin on hyvin yleinen sekä männyllä että kuusella ja yleensä just tuo 1-3 vuotta sitten kuollut. Hypätään toiseen maailmaan. Otin tähän sen koivun mantakuoriaisen, mistä jo puhuttiinkin. Eli se on koivun ainoa tämmöinen selkeä kunnon syömäjälkeä jättävä kuoriainen. Se ei tapaa niitä koivuja, eli senkin löytää yleensä vaikka lumeen murtamasta koivusta tai kun koivu on tarpeeksi vanha, mutta sitten se on yleensä ensimmäinen laji, joka siihen iskee ja saa kaarnen myös hyvin tippumaan. Näin. Sitten jatketaan. Tässä meillä on pikikärsäkkäitä. Tässä meillä on tikaskuoriaisia. Pikikärsäkässä on hassu kaveri. Se jättää tämmöisen riisin muotoisen kolon. Ihan niin kuin joku olisi painanut siihen riisin ja ottanut sitten pois. Eli hän elää silleen, että toukka aikanaan syö pienen pätkän nilaa ja kun se on valmis, se nakertaa itselleen tämmöisen pienen kopan, jonka suorissa se sitten koteloituu ja valmistuu siellä. Eli tämmöisiä riisijyvän näköisiä koloja näkee puitten tyveellä ja latvassa, männyllä ja kuusella. Ja ne on aina pikikärsäkkäiden tekosia. Siellä on latva pikikärsäkästä ja tyvi pikikärsäkästä ja milloin minkin näköistä, mutta kaikille yhtenäinen on tämä hieno riisinmuotoinen kolo. Sitten meillä on meidän paras sienenviljelijä, tikaskuoriainen.
tässä tapauksessa kuvassa on havutikaskuoriainen, eli jättää tämmöisen aivan kuin pienellä poralla puuhun porattu musta reikä. Reikä on musta sen takia, että tämä vie sinne mukanaan sieniä ruuaksi hänen toukilleen. Puita, varsinkin leppää kun pilkkoo, niin siellä saattaa näkyä semmoisia mustia pieniä tikapuumallisia käytäviä. Ne on aina tämän kaverin tekemiä. Meillä on lehtitikaskuoriaisia ja sitten on havutikaskuoriainen. Ne tunnistaa tästä, että ei jää puuhun mitään muuta syömänjälkeä kuin muotopyöreä, pieni 2-3 milliä paks läpimitalta oleva reikä, mikä menee suoraan runkoa kohti. Näppärä kaveri, englanniksi näitä kutsutaan nimellä ambrosia kuorana, kun ne on tämmöisiä aitoja rehellisiä sienifarmareita. Eivät sinällään syö puuta, vaan vie sinne sienen mukanaan. Sitten meillä on jääriä. Jäärät on se lajiryhmä, joka menee puuhun yleensä, kun se on sanotaan 2 vuotta ollut kuolena, kun siellä ei ole enää niin elävää nilaa eikä varsinkaan pihkaa niitä kiusaamassa. Ja yleensä kirjanpaineet ja muut on jo lähtenyt puusta, kun jäärät sinne menee. Muutama yleinen siitä ja samalla avataan vähän dynamiikkaa. Keskitytään ekana tänne vasemmalle. Tässä on tuulen kaahtama mänty. Siellä on lisääntymässä käynyt ranskan räätäli. Ranskan räätäli on hyvä esimerkki siitä, miten jäärä elää. Eli tässä näkyy reikä, mistä se menee toukkana sisälle. Aikuinen ranskan räätäli on muninut sen toukan jostain kaarnan kolosta tuohon pintaan. Ja toukka on ruvennut syömään tämmöistä syömäjälkeä. Kun se kokee, että nyt alkaa maha olemaan aika täynnä, se jättää tämmöisen litteen sisäänmenon reijän, menee puun sisälle suojaan sinne syvälle. Siellä se aikana elää, se talvehtii siellä 1 tai 2 talvea. Kun se kokee, että nyt on kaikki valmista, se tulee ulos aikuisena ja jättää tämmöisen aivan täydellisen pyöreän ulostuloreijän. Eli se tekee muodonmuutoksen tuolla puurungon sisällä toukasta aikuiseksi. Tunnistaa siitä, että menee litteä sisäänmenoreikä, mikä toukka tekee, ja sitten tämä erittäin kaunis täydellisen pyöreä ulostuloreikä. Tästä tietää ekana, että on jäärä, ja tässä tapauksessa tämä lajinkin pystyy sitten päättelemään. Sitten meillä on toinen jääräryhmä, jotka ei tee ollenkaan tämmöistä pyöreätä ulostuloreikää. Ne menee sisään toukkana tästä reiästä, sitten ne jossain vaiheessa kääntyy ympäri ja tulee aikuisena ulos samasta reiästä. Ja siitä yksi esimerkki on katkosiipijäärä. Jättää tämmöisen hyvin teräväreunaisen syvään koverretun käytävän. Eli tästähän ei lähde mitään syömäjäljessä olevia toukkakäytäviä. Niin kun kirjanpaineella tästä menisi toukkakäytäviä, niin tällä ei ole. Eli sama tarina, aikuinen on muninut toukan jonnekin kaarnan koloon ja toukka on täällä vetänyt mahaa täyteen, jättää tämmöistä syvää uudettua jälkeä. Ja tuolla näkyy se reikä, missä se on mennyt sisälle, kun se masu on täysin. Sitten se ei tee mitään uutta reikää, vaan se kääntyy ympäri, koteloituu ja tulee aikanaan aikuisena ulos. Eli tässä on 2 eri strategiaa, miten jäärät elää näissä lahopuissa. Toinen tekee reijän, mutta tulee samasta ulos. Toinenkin tekee reijän toukkana, mutta tulee ulos eri reiästä. Ja sitten meillä oli se havukantojäärä, mikä teki vaan sen kotelokehron. Nämä on ihan metkoja kavereita ja näitäkin pystyy tunnistamaan syömänjälkien perusteella. Verrataan kaarnakuoriaisiin, ei ole siis toukkakäytäviä, se on se pääero. Ja ylipäätään tämä on valtavan syvällä puuaineksessa tämä käytävä. Siellä näkyy aina syömänjäljen päässä tämä aukko, mistä on menty koteloitumaan sisälle, mikä sitten kaarnakuoresta puuttuu kokonaan, kun ne ei koskaan sinne puuainekseen mene. Muita mielenkiintoisia lajeja. Tässä meillä on iso pehkiäinen, jossain määrin jopa tämmöinen indikaattorilaji. Menee leppään koivuun, voi löytää kuusiltakin. Hyvin selkeä tämmöinen puolikuun D-mallinen jälki. Se on tämmöinen hauska laji kanssa, mikä vaatii aika pitkälle ruskolla hannutta puuta jo, eli ei ole missään määrin mikään tuholainen tietenkään. Sitten meillä on harmojäärä. Otin tämän esimerkkinä tämmöisestä hyvin silmiinpistävästä syömäjäljestä. Eli nämä on pikkurillin paikoin jopa keskisarven paksuisia, valtavan leveitä syömäkäytäviä, mikä se jäärä tekee. Ja sen tietää, että se on jäärä, kun siellä on taas tuommoinen valtavan leveä aukko, missä se on mennyt sisälle koteloitumaan. Ja ihan niin kuin se katkosiipijääräkin, niin tämä ei tee pyöreitä reikää, vaan se on tullut ulos aikuisena tästä. Mutta tässä tapauksessa tämä syömäjäljen koko sentin halkaisia, ellei enemmänkin, niin kertoo siitä, että on joku isompi järkäle kyseessä. Mutta tässäkin voi tietää, että se on jäärä, kun siellä näkyy tuommoinen sisäänmenoreikä. Havutikaskuorainen tulikin jo esitettyä aikaisemmin, mutta näköjään on niin hieno että se on pitänyt 2 kertaan tänne dioille ängetä, mutta ei nyt tarvitse kerrata ehkä sitä. Muita yleisiä lahopuiden lajeja, näitä, jotka ei tässä syömäjälkeä. Eli jos syömäjälkeä on vaikea tunnistaa, niin kyllähän siellä löytyy ihan ötököitä itsessäänkin siellä puissa, jotka ei aina syömäjälkeä tee. Otetaan muutama semmoinen, josta Kaarno jo auotte, niin mitä voi tulla vastaan. Tässä on hauska kaveri, puukäräpäinen tai siis oikeastaan puukäräpäisen toukka. Tää löytyy yleensä semmoista puista, missä on hirveästi vaikka havukantojäärä niitä lihavia valkeita toukkia. Eli tällä on tämä kärsä täällä, minkä se
työntää se havukantojäärätoukan sisälle ja imee sen kuivia. Eli tämä on peto. Se menee sinne lahopuuhun, missä on paljon jäärien toukkia saatavilla esimerkiksi hänelle ruokailtavaksi. Sitten löytyy tämmöisiä hassummallisia kuoriaisia, millä on oransseja pilkkuja. Nämä on myös mielenkiintoisia kavereita, mäihiäisiä. Nämä on vähän kaikkiruokaisia. Ne voi syödä sitä sientä, mitä kuoriaista vie sinne jälkeensä. Ne voi syödä jotain nilan rämmeleitä, mitä kirjanpainaja on jättänyt. Mutta jos niille tulee vastaan vaikka tuore kuusentähtikirjan toukka, niin varmaan ne senkin popsii suuhunsa. Sitten löytyy näitä hyödyllisiä lajeja. Muurahaiskuoriainen. Sen 2 toukkaa, se voi olla joko sininen tai punainen ja sitten itse muurahaiskuoriainen. Otin tämän esille sen takia, että tämä on nimenomaan kirjanpainajiin erikoistunut saalistaja, tai oikeastaan kaarnakuoriaisiin. Ja tämä on semmoinen hyödyllinen laji, jonka takia niitä kuolleita puita kannattaa metsään jättää. Eli kun sulla on kuollut, sanotaan, että se tuulenkaato tapahtuu toukokuussa. Sinne menee kirjanpainajat silloin, ja kirjanpainajat on siellä sinne elosyyskuuhun asti, ja yleensä ne sitten lähtee pois. Tämä kaveri on mennyt sinne kirjanpainajan toukkien perässä. Tämä toukka jää sinne puuhun siksi sillä aikaa koteloitumaan, kun kirjanpainajat lähtee. Eli nyt jos metsänomistaja ajattelee, että tuossa on viime vuonna kuollut puu, minä vien sen pois, jotta sieltä ei leviä kirjanpaineet, niin ne kirjanpaineet ei ole siellä ylipäätään, mutta siellä on erittäin todennäköisesti näitä kavereita just kehittymässä toukasta aikuiseksi. Eli senkin takia näitä kannattaa jättää metsään, kun nämä on meille hyödyllisiä elukoita. Samaan kategoriaan kuuluu hukkakartukas. Tämäkin on tämmöinen peto, mikä saalistaa kaarnakuoriaisen toukkia. Kyllä se voi nuoren jääräkin toukan suuhinsa popsia, mutta kulkee siellä syömäkäytävissä ja etsii, missä olisi lihavia avuttomia kaarnakuoriaisen toukkia. Näistä voi sanoa sen verran, että parhaimmillaan muurahaiskuoriainen yhdestä puusta voi tutkimusten mukaan tyhjentää jopa 70-80% kaikista kuoriaista. Nämä on aika ahnaita petoja. Sitten sitä voi löytyä tämmöisiä kivoja söpöjä elukoita, mitkä on myös aika yleisiä, kun kaarnaa, aukoo, ruskopehkiäisiä ja pikisepän toukkia. Nämä on hirmu yleisiä myös ylipäätään lahopuissa ja sillä tyvellä ja siellä osissa, mitä sammalet peittää. Sieltä löytyy tämmöisiä hassuja oransseja toukkia, ne on sepän toukkia. Ihan metkoja kavereita nääkin. Mutta näistä mikään ei siis tee syömän jälkeä, mutta ne tulee vastaan kyllä siellä lahopuussa. Korostaa vaan sitä, että se lahopuu on aika tuommoinen biodiversiteetti-allas. Sitten alkaa aika loppumaan. Mitä näistä kiinnostuneen kannattaa katsella? Laitan vaan tämän videon tähän sen takia, että kun tätä hommaa harrastaa, niin pitää tykätä ötököistä ylipäätään ja hyväksyä se, että ötökät saattaa tykätä sinusta. Mutta syömäjäljet on lajikohtaisia, eli rikospaikkatutkintaa ja monimuotoisuuskartoitusta. Kuka tappoi puun, kuka lisääntyy siinä. Kaarnakuoriaisia voi erottaa toisistaan. Osa tukkijäädistä on erotettavissa toisistaan, mutta niitä kun tulee tuo video tuohon tielle. Jäärät ja kaarnakuoriaiset voi aina erottaa toisistaan. Eli siinä näkyy niitä selkeitä eroja, että jäärillä ei ole toukkakäytäviä. Vaikka jääriä ei voi kaikkea toisistaan erottaa, niin aina voi tietää, onko kyseessä kaarnakuoriainen vai jäärä. Syömäjälkeä jättää muutkin lajiryhmät. On jalosoukkaa, jalokuoriaisia, pikikärsäkkäitä. Kaikki ne jättää syömäjälkeä, jonka perusteella ne voi erotella toisistaan. Tietää, että tämä on jalokuoriainen, tämä ei ole ainakaan kaarnakuoriainen. Tämä on pikikärsäkäs, tämä ei ole ainakaan jäärä. Nämä on hyvin selkeä opetella sillä tavalla, sanotaanko oppikirjaesimerkkejä. On totta kai hankalia lajeja, mitä ei koskaan voi varmaksi erottaa, mutta ne päälajiryhmät on selkeästi erotettavissa. Mitä pitää katsoa, kuinka näkee kuolleita puita? No onko se puu vielä punainen neulasiltaan? Silloin siinä on varmasti vain näitä primäärituholaisia, kirjanpainajia, kuusentähtikirjaajia. Ei löydy kenties vielä mitään muuta niin hienoa. Onko puu pudottanut neulasensa osan kaarnastaan? Eli esimerkiksi kirjanpainajan tappamat kuvat, mitä mulla oli, missä kaarnat on tippunut ja ei ole enää neulasia. Nyt siellä löytyy varmaan jääriä ja kaikkea muuta kivaa. Löytyy muurahaiskuoriaisia, mutta niiden kaarnakuoriaista on jo hävinnyt. Onko puussa kääpiä, josta lahottamassa? Nyt se on varmaa, että kaikki kaarnakuoriaiset on aivan varmasti lähtenyt. Joitain jääriä voi vielä löytyä, mutta sitten kaarnalta voi löytyä seppiä ja kaikkia muita noita lahopuuötököitä, mitkä ei edes syömän jälkeen. Eli silloin kun mennään näin pehmeisiin puihin, niin alkaa löytymään niitä muita kuoriaisia, jotka ei tee nilaan syömän jälkeen, koska ne ei ole ylipäätään nilaa mennyt sinne syömään, vaan ne haluaa mennä sinne hyvin lahoon pehmeeseen mössöön. Onko puu mänty vai kuusi? Ollaanko latvassa vai tyveellä? Eli kaikki nämä, mitä tuossa about puoli tuntia sitten höpöttelin kirjapaineesta ja kuusentähtikirjaajasta, niitäkin voi käyttää esimerkkinä, kun näkee tuulen kaataman puun, niin tietää, että jos menen latvaan, niin löydän kuusentähtikirjaajaa. Jos menen tyveellä, niin varmaan löytyy kirjanpainajaa. Pitää muistaa, sekundaariset lajit ei tapa puita, ne elää muiden tappamassa puissa ja tuottamassa lahopuuta. Ne vaan lisää sitä monimuotoisuutta.
Muista myös, jo kuollut puu ei ole tuhoriski, sitä ei tarvitse pelätä, ne tuhohyönteiset eivät ole siinä puussa enää ylipäätään. Hyvä, että tämä tuli chatissakin esille, koska tämä on ihan tärkeä muistaa. Maastossa tarvitset vaan ne silmät ja puukon, jos tätä lajia haluaa opetella lisää, ja puukko tosiaan, mikäli haluaa kaivaa kaarnan alta, mutta tässä pitää vaan se muistaa, että jos olet suojelualueella, niin silloin ei mennä kaivamaan kaarnan alta ja eläviä puita, nyt ei kaivella ylipäätään. Mulla oli tämä kommentti tässä, että saattaa tarvita häiriödensietokykyä, koska se videon piti tulla tähän vasta nyt, mutta se kehveli otti ja vei minun lauseiden loput. Noin. Sitten oli teiltä tulleita kysymyksiä, mitä uusia lajeja siirtyy Suomeen. No karkuoriassa on silleen vähän tylsiä tässä, kun ne vaatii aina sen puun. Niin kauan kun meillä ei kasva täällä mitään valtavia vaahteramettiä, ne ei tule kyllä vaahteralajejakaan, mutta vieraslajejahan meille voi aina tulla. Jääriä on nähty Helsingissä. Kun Aasian runkojäärä tuli kivikuorman mukana meille Suomeen. Että sillä tulokaslajeja ei ehkä niin paljon tässä kaarnakuoriaisten saralla ole. Sen sijaan jotain perhosiahan nyt tulee sitä mukaan, kun lämpösummaa kerittyy. Suojelun arvoisten metsien indikaattorilajeja eri eliöryhmistä pyydettiin listaamaan. Laitoin tähän muutaman hyvän. Laho, kapo, korpikolva, murroskolva, iso pehkiäinen. Tästä näkyy kuvia. Nämä on kaikki tämmöisiä hienoja lajeja. Tämä on superharvinainen. Nämä on tämmöisiä, että silloin ollaan aika luonnontilaisessa paikassa, kun näitä löytyy, mutta ei mahdottomia bongata. Ja aalto- ja harmojärki jossain määrin. Niitä ei ihan joka talousmetsästä löydy. Oli kysymys avainlajeista, no sitä me käsiteltiin, tai ekologisista käytävistä suhteessa niihin lajiryhmiin. Otin tähän avainlajiesimerkkinä kirjanpainajan, siitä puhuttiin paljon. Ekologiset käytävät, pirstoutuminen, tai elinympäristöjen pirstoutuminen, uhanalaisuus. Lahokapo on siitä hyvä esimerkki. Otetaan nyt sekin vielä, kun tässä muutama minuutti aikaa. Tämä siis elää tämmöisissä kilpikaarnisissa männyissä, noin 2 vuotta sitten kuolleessa, missä on kenties vaakaneverättäjän viemää sientä siellä niille ruokana. Niin tämä on tosi harvinainen sen takia, koska eihän tavan talousmetsässä ole kilpikaarnaisia mäntyjä juurikaan. Jos on yksi säästöpuuna jossain, niin se ei auta mitään, jos 100 kilometrin päässä on vasta toinen. Eli ei ole tarpeeksi semmoisia suojelualueita ylipäätään, mitkä olisi tarpeeksi vanhoja tälle lajille. Niin rämmäleet, mitä on, niin on niin pieniä, että sieltä sitten oikein voi levitä, koska ei ole muuallakaan semmoisia puita. Tämä on silleen hyvä esimerkki semmoista, joka selkeästi on kärsinyt siitä, kun elinympäristö on muuttunut. Kiinnostaa tietää uhanalaisista silmällä pidettävistä lajeista ja siitä, miten toimia, jos tämmöisiä löytää. Eli jos sinä löydät metästä vaikkapa korpikolvan, niin ihan ekana laji.fi, havainto sinne. Ja ainahan maanomistajan kannattaa ottaa yhteyttä, kun löytyy uhanalaisia lajeja. Ei niitä ihan joka paikasta löydy, mutta tässä on käytännössä ne 2 tahoa, mitä se asia varmaan rupeaa kiinnostamaan. Tähän en laittanut vastausta. Joku oli kysynyt, että kuinka pääsee tutkimaan ja oppimaan näitä. Itsekseen voi oppia, mutta sille ei pitkälle pääse. Alan opinnossa on kenttäopinnot vähäiset. Tästä on samaa mieltä. Luin itse kaikki kurssit aikanaan, mitä Itä-Suomen yliopiston metsäpuoli tarjosi näistä, mutta kyllä ne on nämä viimeiset 5 vuotta, mitä on maastossa kolunut kokeneimpien kanssa, kun on opettanut enemmän. Niin ei se oikein auta. Kun tulee hyviä projekteja Sykelle, Lukelle, Luomukselle, minne ikinä meneekään, niin sinne vaan hakemaan ja koittaa päästä kaveriksi. Sitten ottaa kirja käteen ja yrittää opiskella itse. Ja seuraavaksi mulla onkin tässä vähän kirjallisuutta. Jos haluaa kirjanpaineesta tietoa, niin me tehtiin WWF:lle tämmöinen opas, mistä löytyy aivan valtavasti tuoretta tutkimusta, vaikka sun mistä aiheesta, mikä liittyy kirjanpaineen. Se on ilmoitteeksi netillä saatavilla, kun googlettaa. Tässä on tämä meidän raportti, missä on myös paljon lähteitä. Pari tuoretta tutkimusta. Tässä on kotimainen yleisteos, sitten tässä tuore tutkimusartikkeli kirjanpaineen ja tuhoriskeistä ja sitten hyviä kirjoja. Jos yhtä pitää vaan suositella, niin ehdottomasti se on tämä puiden asukkaat. Tässä on kuvattu ihan valtavan hyvin tämä ekologia, että kun puu kuolee, niin mitä sitten tapahtuu, mitä kaikkia lajeja löytää, mikä niiden rooli siellä metsässä on. Ja vastaavia kirjoja sitten eri lajiryhmistä, sarvijäärestä ja sepistä ja muista. Ja täällä on syömäjäljetkin kivasti tehty. Näin. Tämmöinen paketti tämä minun osalta oli. Ja nyt jos on kysymyksiä, niin ilmeisesti meillä on vielä aikaa keskustella. Joo, kiitos Kiitoksia. paljon. Kiitos. Ei, lämmin suositus minulta myös tuolle Puiden asukkaat -kirjalle, se on ihana. Chatissa on joitain kysymyksiä, mutta nyt on myös mahdollisuus kysyä ääneen, eli voit laittaa kättä pystyyn ja kysyä sitten ihan itse sen kysymyksesi, on siihen mahdollisuus. Tuossa pyydetään, että mitä määrää tuhopuita metsälaki koskee. Niin metsätuholaki sanoo, että jos sitä tuhopuuta on 10 kuutiota, niin sitä ylimenevä osa on se, mikä pitää poistaa. Eli ei missään nimessä yksittäisiä puita. Eikä tarvitse eikä kannata, turhaa vaan saa hikoilla sen kanssa. Linnut syö kirjanpainajia. No muita vihollisia me puhuttiin noista muurahaiskuoreista.
Kirjanpainaja on silleen, että totta kai tikka, kun näkee puun, missä on kirjanpainaja, niin varmaan menee syömään, mutta se on kuitenkin heille parempi löytää jotain isoja lihavia, muhevia jäärien toukkia. Mutta totta, kyllä linnutkin löytää kirjanpainajat kaarnan alta, mutta niiden pääpetoja on nuo toiset ötökät. Ennen kaikkea se murhaiskuori. Kuinka pitkä pakkasjakso pitää olla, että noi ei pysty talvehtimaan? Niillä on valtavan hyvä pakkaskestävyys. Ne on sopeutunut nimenomaan Pohjolaan, että käsittääkseni tuommoinen -30 ei niitä tapa. Ja sitten kun ne on yleensä vielä lumen alla talvehtimassa, niin harvoin on semmoinen lämpötila siellä, että ne siihen kuulisi. Ja talvi ei sinällään niitä rajoita, ellei ole semmoista talvea, että lunta ei ole yhtään ja tulee valtavan kylmä, se sahaa sinne 0-2 puolella, niin silloin saattaa jäätyminen, pistää paikkoja rikki. Sitten tuli kysymys uhareista. Tuolla muutama minä listasinkin hyvin, että noin korpikolva, murroskolva oli tuommoisia hyviä mielenkiintoisia lajeja ja jossain määrin iso pehkiänenkin, mutta ei nyt enää niin harvinainen tarve kuitenkaan olla. Sitten siellä on kysymys kossus puuntuhoajasta. Ei ole mitään hyvää tarinaa sinällään kerrottavana, mutta mitäköhän noista muista lajeista voisi sanoa. Yhden hauskan tarinan minä kerron tuosta papin tappaja kaarnakuoriasta tai jäärestä. Eli jos joku on käynyt Joensuussa ja Metlatalossa, missä nykyään Luke, Syke ja Puolustusvoimat ja mitä kaikkea tässä onkaan, niin tämän julkisivulla on semmoisia hirsiä, mitkä on yli 300 vuotta vanhoja. Ne on purkuladosta otettu irti ja laitettu siihen meidän talon kylkeen. Niin siinä näkyy vieläkin papin tappajan vanhat syömäilet, mitä se on tehnyt joskus 1600-1700-luvun taitteessa niihin puihin. Eli tämä rikospaikkatutkinta toimii hyvin. Kuutiorajasta kysymys, 10 kuutiokuusta hehtaarilla. Männyllä taitaa olla osoittaa jopa 50 kuutiota, jos on hajalla vaikka lumituhoja. Ja lehtipuuta saa olla kuollaan niin paljon kuin sielu sietää, niissä ei tosiaan leviä yhtään mitään. Pitää paikkaansa. Näitä rajojahan tarkastellaan jatkuvasti kirjanpainajan takia, kun sen elämä muuttuu ja se alkaa menestymään, niin katsotaan vähän sitä, mihin mennessä se pitää se puu viedä pois. Ja kokeillaan pyrkiä pysymään perässä sen kaverin kannassa. Jees. Kiitos. Minä voin kysyä. Mulla Ole on hyvä. tässä mikki auki, kun olen esittäjänä. Niin Markukselta sellainen kysymys, kun olet paljon noita karnoja, aukonia ja muuta, niin tuleeko sulle luteita vastaan niistä? Päästään aasinsillalla seuraavaan teemaan. Siis kyllähän niitä silloin tällöin jo tulee vastaan. Tämä on niin latikoita ja tämmöisiä vai? Joo, Kyllä latikoita. niitä jonkun verran löytyy, joo. En tunne sitä lajiryhmää oikein juurikaan punalatikkaa lukuun ottamatta, mutta aina kun mulle tulee joku outo jotakka vastaan, niin yleensä mä kysyn siitosen mikä se on, ja hän kyllä tietää, niin kyllä siellä on useampi latikkailude ollut, mitä se tietää kertoa. Joo, sitten on näitä koloposkelis lahopuulajeja kanssa pari kappaletta, ja semmoisia, en ole itsekään nähnyt vielä, mutta just elää tuommoisessa lahopuussa. Joo, joitain muista, mitkä elää, mistä Juha on luentoja pitänyt siellä maassa, tyyli jonkun käävän lahottamat puut, niin sen käävän takaa löytyy jotain latikoita ja tämmöisiä mystisiä, että on vielä häneen verrattuna niin kuin ihan lapsitaapero näissä asioissa. No, mutta ehdottomasti, jos tuommoista niin harrastat, niin ota ihmeessä aina talteen ja tiedät mihin laittaa, laji.fi, mainitsit sen itsekin. Kyllä. Sitten minä sammutan kameran, niin pääsee seuraava asiantuntija, Stakels. Meillä on tässä vielä aikaa. Täällä tuli kysymys chattiin, että onko hyviä vinkkejä, miten voi rauhoitella kuoriaisista ahdistuneita metsänomistajia? No ehkä jos taloustappiosta puhutaan, niin itse koettanut korostaa sitä, että ei se kirjanpainaja niin kuin meillä yhdessä kesässä mitään kokonaista metsää pistä lakoon. Eli aina se on se riski, jos metsänomistaja näkee pienen kuolleen puuryhmän hänen metässään, niin se säikäyttää. Niin silloin on riski, että tehdään ennenaikainen hakkuu. Ja jokainen, joka metsätaloutta vähän miettii, niin jos hakkaat metsän ennen kuin se on tukkikypsä tai uudistuskypsä, niin silloinhan sitä tappiota vasta tuleekin. Ja ensimmäinen asia on se laittaa vähän jäitä hattua ja katsoa mikä on tilanne. Montako puuta tässä on oikeasti kuollut? Jos on tyyli 5 tai 10 puun ryhmä, niin ei se leviämisriski ole vielä kovin kova. Kannattaa ottaa ensi kesään, kun yksikin viileä vuosi, niin se tuho sammuu kyllä siihen. Jos näyttää, että se leviää, niin sitten voi tehdä päätöksiä, mutta ekana pitää malttaa odottaa. Ja toinen neuvo olisi, että jos se puu on jo kuollut, niin silloin sitä ei varsinkaan pessäikähtää. Jos sillä metässä on 10 harmaata puuta, niin ei se kirjanpainaja enää siellä ole. Se olisi tehnyt sen tuhon jo aikaisemmin, jos se olisi jatkunut. Eli toi pitää muistaa, että jo kuollut puu kertoo siitä, että tuhotilanne on ohi, ja se itse tuhon tekijäkin on jo jossain ihan muualla. Joo.
Hei, nyt näyttää siltä, että Pekka pääsee kysymään. Ole hyvä. No, kuuluuko nyt? Nyt kuuluu. Joo, hyvä. Pekka Hellström Keravalta. Okakaarnakuoriaisista olisin kysynyt, kun muutama vuosi sittenhän oli kova haloo Varsinais-Suomessa isoista okakaarnakuoriaistuhoista, ja mulla on kotipaikka siellä Kustavissa, ja siellä oli aika paljon näitä punapuita, pystyyn kuolleita mäntyjä. Omallakin maalla niitä oli aika paljon, puhumattakaan naapurien maista. Mutta vielä toissa vuonna, kun ajelin autolla Kustavista kohti Turkua, niin Kustavin ja Taivassalon välissä näitä näkyi hyvinkin paljon, mutta tänä vuonna minä en ole nähnyt ainuttakaan puuta, kuollutta mäntyä siellä enää, että mihinkä ne nyt sitten on hävinneet, että kuka ne on tuhonnut, nämä okakaarnakuoriaiset. Tätä tosiaan kollega Tiina Ylioja tutkii meille tätä. Hän on havainnut ihan samaan, että meillä on niin kuin suurimmat tuhopuut, mitä Tiina on löytynyt. Niissä on ollut melkein 100 puuta ja ne on kuollut yhden kesän aikana. Mutta seuraavana kesänä ei näy yhtään mitään missään. Yhdessäkään naapuripuussa ei ole yhtään iskelmäyritystäkään. Tämä on hyvin kryptinen laji meille vielä, ja me vähän niin kuin harjoitellaan sen tutkimista ja sen ekologiaa ja kaikkea. Sehän on vielä hauska siitä, kun sehän pystyy lisääntymään myös itsekseen, että jos se naaras kokee, että nyt ei tarvita uroksia tänä kesänä yhtään, niin se alkaa vaan tuottamaan klooneja itsestään. Tämä kaikki niin kuin sotkee tätä kuviota hirveästi. Että Tiinalla on nyt paljon tutkimuksia käynnissä siitä, mutta me on huomattu siinä myös tämä, että se tappaa puita jossain yhtenä kesänä, mutta siinä ei tapahdu selkeitä seurausta, että se automaattisesti leviää niin naapuripuihin, vaan se menee sitten jonnekin ihan muualle. Ja vielä me ei olta päästy jäljille, että mikä se on, mutta selkeästi korostuu kuivuuden vaamat paikat, ja ne on vähän korkeammalla kuin muut, ja laji menee latvaan. Että jotain tässä täytyy olla, että se oikein paahteinen lämmin paikka ja muuta, mutta osittain siis sanon, että tutkimme lisää ja selvitämme, ja katsotaan sitten, mihin kaikki me osataan vastata. Olisiko vielä toiselle kysymykselle sijaa? Kyllä vielä ehtii, ole hyvä. Joo, sama paikka, niin vuonna 2015 Maltani, jossa on aika iso saarnilehto, alkoi kuolla saarneja. Sitä tutkittiin silloin maatalouden valvontayksikkö ja elintarvikevirasto tutki niiden käytävien perusteella, että tämä laji olisi ollut tämmöinen pikkusaarnen niluri, joka on vaaraton tuholainen eikä uhkaa laajemmin metsiä, mutta käytännössä siinä kävi kuitenkin niin, että se koko lehto kuoli. Siellä on vain pari elävää saarnia enää, ja viime vuonna metsuri kävi ne sitten keräämässä pois, että kuinka yleinen tämmöinen pikkusaarnen niluri sitten on ja kuinka vaarallinen se on? No nopea vastaus, en tiedä. Ja vähän sivistyneempi vastaus, että se kuulostaa siltä, että jos pitäisi veikata, niin siellä on ollut joku sienitauti alla, kun nilurit harvoin kuitenkaan sellaisia lajeja, mitkä niin tappaa tuosta noin vaan terveitä puita. Toi kuulostaa vähän siltä, että siellä on joku tauti ollut alla tyyliin, mikä on saarnia heikentänyt, ja sitten se kyseinen laji on mennyt vaan niin hoitamaan homman loppuun niin sanotusti. Mutta toi menee sen verran eksoottiset lajit, noi puulajit, että ei ole paljon tullut perehdyttyä vielä saarnan lajeihin. Johtuu varmaan siitä, että miten liikaa Pohjois-Karjalassa oikein on. Joo, kiitos. Kiitos. Vielä 2 minuuttia tehokasta kysymisaikaa. Saanko mä kysyä? Mulla on outo kysymys. Ootko maistanut kirjanpainajaa koskaan? Koska mä oon kuullut tämmöisen legendan, että joku tutkija olisi näitä ihan niin kuin ainakin kokeeksi syönyt. No siis yksi ruotsalainen kollega, hän paahtaa kirjanpaineen ja laittaa suolaa ja paahtaa uunissa. Ja se toi mulle ja Tiinalle ja muille muutamille kollegalle pussillisen semmoisen, niin kyllä ne tuli kaikki syötyä. Mutta tuoreeltaan en ole siinä, mutta kyllä ne raakana maista ihan suolattuna, niin oikein hyvältä. Semmoinen kiva kitinin maku jäi, mutta ihan mukava niitä oli roiskutella. Mutta en ole asiakseni, mutta toi kollega tarjosi, niin ei sitä nyt voinut välttää, etteikö olisi maistanut. Tämä oli mielenkiintoista. Kiitos. Tuossa Marianne kommentoi kasvatusmetsien yksilajisuutta, niin siinä WWF-raportissa, mikä me tehtiin, ja sitten siinä suojelualueen raportissa molemmissa pureudutaan just tähän, että jos halutaan kirjanpainajalla tavallaan maksimoida tuho-olosuhde, niin totta kai se on metsä, missä jokainen puu on semmoinen
25-senttinen puu, kun silloin se on joka ikinen puu ideallinen isäntäpuu ja aina löytyy naapurista hyvä puu. Me on verrannut tässä sitä, että jos sinä tykkäät juoda humalat pelkällä oluella, niin silloinhan sinä menet baariin, missä on pelkkää olutta, etkä mene baariin, missä yksi hana olutta ja sitten siidereitä ja lonkereita ja kaiken maailman koktaileita. Niin kirjan painajalle se 25-senttinen kuusi on se olut. Se menee totta kai paikkaan, missä sitä on saatavilla eniten, jos pitää saada tuhoa aikaan nopeasti. Noista löytyy hyvin lisäämistä meidän raporteista. Hyvä. Eka metsä hyvä. Kiitos.